Matiaksen joulukalenteri alkaa. Venytetäänkö tässä myös poskilihaksia? Tämä ei ole mitään hauskaa. Tehkö oikein? Ja tekee toi seuraava. Pitäisikö olla höpötyksiäkin? Otetaan se kusta. Pitää tehdä poskivenitys. Jaksaa mussuttaa pipoja. Kusta kiinni. Ai tällä tavalla? Ei. Yhdellä kerralla jalasta. Näin. Helppoa kuin heinän teko. Siinä on semmonen, että se ei jumppaa mitään. Sepä näkee kiis pakaa. Kokeilepa tehdä perässä. Siinä näyttää nyt mallia. Jouluspaketti. Kiva, kun tulee metsäänkin vähän piristystä. Kiitos, mä oon. Aikaa joo. Sitä samaa. Joo, tää on nyt vähän tällaista joulua, kun ei ole lunta, niin täytyy lähteä. Lunta. Kävele liikkeelle. Porukka ei pääse oikein kunnolla liikkeelle. No, kiva, on sitä lunta. Niin, kiva nähdä täällä metsässä näin muuta. On se vähän hyvää joulua. Onko tämä sun muori? Tää on joulumuori on tässä vieressä. Kyllä. Kyllä. Mä teen näitä jukkia sinne. Tuossa on mun apuri. Jaha. Mikä sä ne nimet? Viina. Mikä? Viina tonttu. No niin. Hieno. Onko sulla pitkä pesti täällä metsässä? Ei. Pari tunti. Ei, että kepillä selänkää. Mm-hmm. Jalan. Toisen jalan. Onks helppoa? Ja päännyn tänne pystyy. Hyvä. Saatko jalkapohja ali? Entä silmät kiinni? Hyvä. Tässä tehdään kiviseisontaa. Tontun kaatanut. Loistavaa. Tuoksuupa hyvältä. Tuo annetaan Tiinalle. Myös Tiina joo. Hyvää joulua! Joulu alkanut jo! Ei ole!